Tänään meillä on testissä sikari. Tällä kertaa kuubalainen. Romeo Julieta Mille Fleur. Paha mennä sanoa, mitä se lausutaan, mutta nyt ainakin maistan sen. Tuoksu on ainakin erittäin hyvä. Tämä on säilytetty optimaalisissa olosuhteissa. Veto on ainakin hyvä. Sytytetään. Mieto miellyttävä maku. Niin tämähän kuuluu sarjan arkisikarit, ettei täältä nyt hirveästi voi ottaa liikoja, mutta erittäin miellyttävä. Kyllä. Tässä vaiheessa on paha vielä antaa mitään arvosanaa. Täytyy vähän matkaa poltella tätä. Erittäin mieto kyllä täytyy sanoa. Vähän syttynäkö ja huonosti, mutta kyllä se siitä. Mukavan paksu valkoinen savu lähtee. Ei valittamista. Palataan asialle kohta, kunhan tämä on vähän pitemmällä, niin voin ehkä arvioidakin tämän tuotteen. Sikari on nyt palanut noin 4 senttiä. Ei ole valittamista. Sanoisin, että no ei tämä nyt mikään premium-sikari ole, mutta arkisikariksi niin kyllä tämä on varmaan 8, 9 arvo. 8,5. Vähän ehkä pikkasen kuivahko. Mutta siihen auttaa tietenkin lonkero. Oli muuten tämmöstä. Se on ihan jees. 8,5. Humissa näitä on vielä pari. Seuraavalla Tallinnan reissulla todennäköisesti koko laatikko lähtee mukaan. Näitä on kiva pössytellä, kun hieman maistelee juomia. Jees.